Moro vaan kaikille. Se on Make jälleen kerran täällä ja tällä videolla me testataan Grandiosan kanapizza. Otetaan tästä slice, tämmönen paskalainen slice. Ja mikä testi olisi, jos se ei olisi Megaforcen juomana. Maistetaan. Ihan sairaan hyvä tuoksu, siis mä en ymmärrä. Siis tää on kanapizza, PPU-kana. 10. Oi oi. Taivaallista. Kymppi moulu. Nämä mekin mukaan. Ai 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 ai. Ihan sairaan hyvää. Mä olen tyytyväinen. Okei, okay. Sitten moi. Nähdään ensi videossa.